Tämän videon aiheena on Pythagoran lause. Ja Pythagoran lause on siis matematiikan laki, jossa suorakulmaisen kolmion sivujen välisiä suhteita on esitetty. Ja tätä lausetta voidaan siis käyttää tuntemattoman sivun ratkaisemiseen tai sitten sen tarkistamiseen, onko kolmio ylipäänsä suorakulmainen. Ja tästä kolmion suorakulmaiseksi todistamisesta tulee tässä heti kohta perään esimerkki. Nyt meillä on tässä kuva. Siinä on suorakulmainen kolmio. Siellä on siis 90 asteen kulma. Sitten näitä kohtisuoria sivuja A ja B kutsutaan kateeteiksi. Niille on annettu tuossa myös omat arvot, 3 ja 4. Ja tuo pisin sivu on C ja se on nimeltänsä hypotenuusa. Sillekin on annettu nyt arvo 5. Ja tuo pisin sivu on aina tuo 90 kulman vastakkainen. Kyllä. No, Pythagoran lauseessa meillä on A toiseen plus B toiseen on C toiseen. Se siis tarkoittaa, että kateettien A ja B neliöiden summa on yhtä suuri kuin hypotenuusan 4. Ja 4hän tarkoittaa luvun toista potenssia. Toisaalta 4 tarkoittaa myös neliön pinta-alaa, kuten kohta huomaammekin. Eli tuohon 3 pituiselle kateetille, jos piirrettäisiin 4 tuohon ulkopuolelle, niin havaittaisiin, että neliön pinta-alaksi tulisi 3 × 3 eli 9. Tuo iso luku tuossa kuvaa sitä pinta-alaa. Toisaalta, jos tekisimme 4 pituiselle kateetille pinta-alaan tuohon, niin sittenhän se olisi 16, se neliön pinta-ala. No, jos kateettien neliöiden summa on yhtä suuri kuin hypotenuusan 4, eli tuon neliön pinta-ala tuossa, niin eikö se pidäkin paikkansa tässä tapauksessa. Eli tuolta hypotenuusan 4, 5 × 5, niin pinta-alaksi tulisi 25. Eli toisin sanoen tuon toisen kateetin 4, toisen potenssiin korotus, plus toisen kateetin 4, eli toisen potenssiin korotus, on yhtä suuri kuin hypotenuusan 4, eli toisen potenssiin korotus. Eli toisin sanoen kateettien ulkopuolelle tulevien neliöiden pinta-alat yhteenlaskettuna on hypotenuusan 4 pinta-ala. Noin. Ja tässä se olisi todistettukin. Ja tähän tapaan voi myös todistaa suorakulmaisen kolmion tehtävät, todistustehtävät. Jeps. Eli sijoitetaan kateettien paikalle ne annetut luvut ja hypotenuusan paikalle se annettu luku ja katsotaan, ovatko vasen ja oikea puoli yhtä paljon. Yes. Sitten voisimme laskea hypotenuusan pituuden. Meillä on tässä nyt suorakulmainen kolmio, jossa nuo kohtisuorat sivut, kateetit 5,3 ja 6,1 ovat tiedossa ja xää tuota hypotenuusaa olisi tarkoitus selvittää. Jos kokeessa häiritsee, että tuon tuolle väärinpäin tuo kolmio, niin senhän voi kääntää noin. Nyt meillä tosin menee numerotkin aivan väärinpäin, mutta ei anneta tuon pikkuasian haitata. Merkataanpa tuohon Pythagoran lause ensin näkyviin, eli A toiseen plus B toiseen on C toiseen, eli kateettien neliöiden summa on hypotenuusan 4. Kyllä. Ja tuohon kaavaan nyt, jos mietitään tuota meidän hypotenuusamme, niin me voisimme pyöritellä tuon C tuohon vasemmalle puolelle, niin se on ehkä helpompi käsittää, jos merkkaamme noin. Koska yleensähän x, se mitä ratkaistaan, jätettäisiin vasemmalle puolelle, niin tuon voi ihan hyvin kääntää tuon Pythagoran lauseen noin niin kuin toisinpäin. No, nyt sitten se C, eli hypotenuusa on tuossa x, sijoitetaan C paikalle x. Sitten laitetaan tuohon kateetiksi 6,1 ja toiseksi kateetiksi 5,3 ja ne korotetaan niin kuin toiseen potenssiin. Tässä nyt on useampi eri vaihtoehto ja tapa laskea tätä tai ylipäätään merkinnällisistä syistä voidaan tehdä hieman eri tavoin, mutta tämä on nyt vain yksi tapa sitten tässä esitetty. Minulla ei esimerkiksi ole noita senttimetrejä laitettu ollenkaan tuohon laskuun. Siitä syystä, että jos niitä käyttää, niin tuolla pitäisi olla aina sulut tuossa laskulausekkeessa, koska tuo toinen potenssi vaikuttaa sekä lukuun että yksikköön,
Mutta jos emme laita yksiköitä, niin sitten sen kanssa ei tule ainakaan mitään merkinnällisiä haasteita. Sitten toisekseen yleensä monesti nähdään semmoisia tekotapoja, että tuosta nuo toiset potenssit lasketaan ja sitten lasketaan tuo summa plus lasku tuosta niin kuin yhteen, mutta itse olen tehnyt seuraavanlaisesti yleensä näitä, eli tuossa heti kun meillä on x toiseen, niin toisesta potenssista päästään eroon neliöjuurella, niin otetaan koko tuosta oikeasta puolesta neliöjuuri, ja tämän voi meidän funktiolaskimimmekin aivan hyvin kirjoittaa, eli otettaisiin sieltä sen neliöjuuren merkintä, ja sinne neliöjuureen sisään näpyteltäisiin 6,1 potenssiin 2 plus 5,3 potenssiin 2, ja sitten sieltä saataisiin tuo hypotenuusan pituus, tulos mahdollisimman tarkkaa, ja sitten se voitaisiin pyöristää 1 desimaalin tarkkuuteen, kuten nuo lähtöarvotkin olivat. Ja tässä meillä olisi niin kuin hypotenuusa muutamalla rivillä laskettuna. Nuo alun ABC-pyörittelyt niin eivät varmaankaan ole ihan täysin välttämättömiä, mutta esimerkkinä kuitenkin. Sitten mennään eteenpäin. Lasketaanpa sitten kateetin pituutta. Nyt meillä on taas suorakulmainen kolmio aivan vääntyneenä ja kääntyneenä, mutta taas sen voisi periaatteessa kääntää noin niin kuin oikein päin. Joo, helpottui huomattavasti. No, meillä on tuolla kateetti x, toinen kateetti on kuitenkin tiedossa, eli 2,4, ja hypotenuusa on sitten 2,6. No, laitetaanpa Pythagoran lause tuohon ylös noin, eli a toiseen plus b toiseen on c toiseen. Sitten sijoitellaan meidän tietomme tuohon ylös, eli kateetti 2,4 potenssiin 2 plus sitten toinen kateetti x potenssiin 2 on sitten yhtä suuri kuin tuo meidän hypotenuusamme 2,6 potenssiin 2. Tuolta tuo kateetti voidaan miinustaa pois. Minä olen nyt sitten miinustanut 2,4 potenssiin 2 koko tuon osasen, mutta jos haluaisin laskea sillä tapaa, että nuo toiset potenssit laskee jo tässä vaiheessa, niin ne kannattaisi ehkä sitten laskea ja sitten vasta siirtää. Mutta tämä on vain yksi tapa taas tehdä tämä. Eli tehtäisiin noin. Meillä on 2,6 potenssiin 2 miinus 2,4 potenssiin 2. Ja miten toisesta potenssista päästään eroon? No, neliöjuurella. Otetaan neliöjuuri tuosta koko laskulausekkeesta vähän samaan tapaan kuin siinä hypotenuusan pituuden laskemisessa, mutta nyt tuolla neliöjuuren sisällä on vain miinuslasku. Ja tässä kateetin pituuden laskemisessa pitäisi aina siellä tullakin tuo miinuslasku, jossa hypotenuusan neliöstä vähennetään toista kateettia ja sen neliöä. Tuolta, jos lätkästäisiin tuo laskimeen, niin saataisiin seuraavanlainen tulos. Sieltä tulee itse asiassa tasan 1. Ja se on nyt sitten desimaalin tarkkuudella, kuten lähtöarvotkin. Ja tuonne on laitettu tuo yksikkökin sitten vastaukseen jo mukaan. Kyllä se jossain siellä pitäisi lopputuloksissa näkyä, että mistä tässä on kyse. Eli metreistä tässä tapauksessa. Hyvä, mennään eteenpäin. Sitten mennään ikään kuin näiden tehtävien pariin. Tässä nyt tulee 3 kappaletta tällaisia hieman ikään kuin soveltavia tehtäviä, mutta eivät nämä teille varmasti pahoja ole, kun tässä vähän katsotaan läpi. Tässä nyt meillä on suorakulmainen kolmio, josta pitäisi selvittää molemmat kateetit. No, tämä ei ole meille ongelma, koska meillä on tuo Pythagoran lause hallinnassa. Tehdäänpä se siihen heti näkyviin. Meillä on siis tiedossa, että tuo toinen kateetti on x ja tuo toinen on 2x. Hypotenuusa on 54. Tuohon jos sijoitetaan Pythagoran lauseeseen nuo tiedot, niin eikö tulisikin seuraavanlaista? X potenssiin 2 plus 2x potenssiin 2. Ja huomioikaa, että 2x pitää olla tietysti suluissa, koska siellä sekä kakkoseen että tuohon xään vaikuttaa se potenssiin korotus tuo pikku kakkonen yläkulmassa. Sen pitää vaikuttaa sekä lukuun että siihen kirjaimeen. Joo, muuttujaan, jos ollaan niin tarkkoja. No joo, 54
potenssia 2 on siis tuo hypotenuusa puoli tuolla. Avataanpas nuo sulut tuolta. No, 2 potenssia 2 on 4. Siitä tulee siis 4 tuohon x potenssia 2 eteen. Ja x potenssia 2, no se on x potenssia 2. Joo. Ja kun meillä on x potenssia 2 plus 4x toiseen tuossa, niin nehän voidaan laskea keskenään, koska kirjainosa on sama. Tässä on nyt vähän tätä polynomilaskentaakin seassa. Saadaan siis 5x potenssia 2. Ja tuolla 54 potenssia 2, niin se on 2916. Ja se on sinne laskettu. Nyt kun meillä on x toisella tuo kerroin 5, niin kertoimesta päästään aina eroon jakamalla. Jaetaan se pois ja päädytään tilanteeseen, että x toisen on 583,2. Ja siellä x toisesta siitä potenssista toiseen potenssin korotuksesta päästään eroon 4 juurella, niin x on 24,149. Siellä sitten on vielä pyöristetty se 24 ja metriä on laitettu yksiköksi perään. Koska lähtötiedoissa oli 54 metriä, niin nythän tuon samalla tarkkuudella ja yksikkökin on huolellisesti sinne muistettu laittaa. Eli tällaisesti menisi tämmöinen soveltava tehtävä, jossa molemmissa kateeteissa on niin kuin tuommoinen muuttuja kirjain, mutta kun on huolellinen tuossa potenssin korotuksessa alussa, niin sitten tämmöinenkin menee varmasti. Joo. Hyvä. Mennään sitten seuraavaan esimerkkiin. Tehtävänä 2 meillä on tämmöinen, eli tasakylkisen kolmion kyljen pituus on annettu 11 senttiä ja kannalle piirretyn korkeusjanan pituus on 7 senttiä. Sitten kysellään, että kuinka pitkä olisi kolmion kanta. Yleisesti ottaen, jos tulee tämmöinen tehtävä, jossa on puhuttu kolmioista, minkälaisista vain, niin kannattaa piirtää kuva, jos sellaista ei ole valmiiksi tarjottu, niin sitten se tilanne hieman hahmottuu. Tuossa nyt meillä on tasakylkinen kolmio, eli 2 kylkeä ovat yhtä pitkät, ja sitten meillä on siellä huippukulma, ja sitten on kanta, joka on eri mittainen kuin nuo 2 kylkeä, ja sitten siellä on myös ne kantakulmat, jotka ovat yhtä suuret. Puhun näistä kulmista nyt ihan vaan muodon vuoksi. Niillähän ei nyt varsinaisesti tässä tehtävässä mitään tehdä. Sinne on kuitenkin merkitty nyt kuvaan, että korkeusjana on tuolta puolesta välistä kantaa vedetty tuonne huippukulmaan. Ja se on tuo 7. Ja sitten tuolla on 11 tuo kylki. Ja niin se toinenkin puoli tietysti olisi. Sitten olen merkkaillut tuonne, että tuo kannan puolikas olisi x. Ja sitten koko kanta olisi 2x. Eikö olisikin kätevää merkitä noin, koska sitten me voitaisiin Pythagoran lauseella selvittää tuo puolikas kanta x ja sitten kertoa vain se lopputulos 2, niin sitten saisimme sen koko kolmion kannan selville. Eikö kuulostaa hyvältä suunnitelmalta? Tehdäänpä Pythagoran lause. Tuossa nyt tuli pari riviä suoraan. Eli meillä olisi kateetti toiseen, 7 toiseen plus x toiseen on yhtä suuri kuin se 11 potenssia 2, eli se hypotenuusa. Sitten kun kateettia ratkaistaan, niin sehän saatiin siten, että siitä hypotenuusan 4 vähennetään tuo kateetin 4, noin. Ja sitten miten päästiin toisesta potenssista eroon? No, 4 juurella. Otetaan vaikka siitä koko laskusta se 4 juuri ja saataisiin x, eli tuoksi puolikkaaksi kannaksi 8,485. Ja siitä tulisi tuommoinen desimaalilukuketju ja jätetään se tuohon, koska se on välitulos, ei pyöristellä, koska muuten tuo lopputulos voisi vääristyä. Mennään suoraan siihen, että lasketaan kolmion koko kanta, eli 2x, 2 kertaa tuo, mikä juuri laskettiin, mahdollisimman tarkasti tietysti. Jos laskimella olette tehneet tuon laskun siten, että sieltä tulee se 8,485 ja niin edelleen desimaaleja, niin te voitte suoraan painaa kertomerkkiä ja painaa kakkosta, niin saatte tuon mahdollisimman tarkasti tuolta, että 16,971 ja niin edelleen. Ja sitten sen voisi lopuksi pyöristää tässä tapauksessa 17 senttimetriä. Sinne on tuo yksikkökin laitettu. Yes. Eli
näin laskimme kolmion kannan. Tässä oli vähän semmoista soveltavaa piirrettä jo. Katsotaan vielä yksi. Tehtävässä 3 lasketaan avaruuslävistäjän pituutta tuommoiselle kuutiolle. Ja kuution särmä, eli tuossa yksi sivu, on 8 senttiä. Koska kyseessä on kuutio, niin jokainen särmä on yhtä pitkä. Olen tuonne vähän hahmotellutkin tuota tilannetta. Eli meillä pyydetään selvittämään avaruuslävistäjän pituus, ja avaruuslävistäjän tuolta kulmasta kulmaan tuolleen niin kuin tilavuuden läpi tuolta. Noin. Olen merkinnyt sitä Y-kirjaimella. Sitten meillä on tuo takimmainen särmä 8, sitten tuo on 8, tämä on 8, ne kaikki on 8, mutta olen merkinnyt tähän ne kasit, ne särmät, mitä me tarvitaan laskun kannalta. Ja olen myös merkinnyt tuonne pohjan lävistäjän, ja sitä olen merkinnyt X:llä, koska tähän muodostuu 2 suorakulmaista kolmiota, ja vasta siitä toisesta voimme sen avaruuslävistäjän selvittää. Koska meillä on täällä tämä Y, niin tästä suorakulmaisesta kolmiosta tiedämme, että tuolla on tuo 8, mutta emme tiedä tätä kateettia ollenkaan, joten se pitää selvittää. Ja tämä kateetti tästä selvitetään siten, että se on tämän toisen suorakulmaisen kolmion hypotenuus. Eikö olekin ovella homma? Eli tässä on 8, tässä on 8, nämä ovat kateetteja, koska tuolla on suorakulmainen kolmio. Koska se on neliön pohjakin. Siellä on pakosti suorakulma tuolla. Ja tässä on meillä tämä hypotenuusa, joka toisaalta olisi sitten tämän toisen kolmion kateetti. Joo, se on nyt meillä X. Selvitetään se ensin. Eli pohjan lävistä 8 potenssia 2 plus 8 potenssia 2 on X potenssia 2. Eli tässä nyt hypotenuusa laskeskellaan, joten otetaan neliöjuuri tuosta katettien neliöiden summasta. Ja sieltä saadaan tulokseksi 11,313. Noin. Ja se jatkuisi edelleen. Mutta pidetään se nyt, koska se on välitulos, niin mahdollisimman tarkkana. Ei pyöristellä kauheasti. Sitten voitaisiin mennä tuon avaruuslävistäjän laskemiseen. Eli tuo 8 potenssia 2, tuo kateetti, plus tämä kateetti, potenssia 2, on yhtä suuri kuin sitten se avaruuslävistäjä potenssia 2. Avaruuslävistäjä sen pitäisi olla suora viiva sitten, mutta vapaalla kädellä tulee tuollaista viivotintahan pitäisi käyttää, mutta PowerPointissa se on hieman haasteellista. No, tuolta kun laskeskellaan nuo yhteen, nuo meidän kateetit, tuonne on siis X:n paikalle sijoitettu nyt se juuri ratkaistu 11,313 potenssia 2. Ja sieltä otettaisiin neliöjuuri tuosta laskulausekkeesta, niin taas laskettaisiin hypotenuusa. Eli sieltä tulisi 13,856 ja pyöristettynä se olisi 14. Ja senttimetriähän se oli, eikö vain? Semmoisia Pythagoran lausetehtäviä. Toivottavasti tästä olisi teille iloa ja apua. Tsemppiä harjoitteluun. Kiitos.